Moikka! Tänään olisi sahauspäivä ja tosiaan semmonen karhu pitäisi lähteä veistämään ja mennään hakemaan saha ja katsotaan millaisen lähtee homma käyntiin. Tosiaan mulla on tää saha jo valmiiksi käynnissä, että pysyy lämpimänä. Siitä on hyvä lähteä sit sahailemaan, että no niin, nyt on alettu saamaan vähän muotoa tähän. Alkaa näyttää vähän karhulta. Tosiaan tässä vaiheessa yleensä mä katselen niitä silmänpaikkoja, että mihin ne laitetaan. Täällä tossa kohi. Et se on hyvä aina vähän maalailla ja merkkailla, että mihin kohtaan ne tulee. Niin ei ainakaan tyhmät sen jälkeen. Vähän suuta tohon. Enää paikkaa. Tää auttaa yllättävän paljon sillä hahmottamaan sitä symmetrisyyttä, että kun maalailee tätä valmiiksi tästä, niin se jälkeenpäin yleensä harmittaa sitten kun vedät silmät kieroa tai jotain vastaavaa, niin tässä vaiheessa on hyvä, niin sen saa just niinku veistettyä siitä kohtaa, mistä kuuluu, ettei vaan tuu vahinkoa. Joo. Tosiaan alkaa näyttää vähän jo karhulta, että maali nyt loppu kesken, mutta tän tosiaan tulee tämmönen pienempi karhu sitten syliin. Ja jalat pitäisi sitten vielä saada tehtyä, mutta mä tykkään yleensä aloittaa tosta päästä, että siitä saa sitten niinku vähän aloitettua sitä hommaa. Ja joo, tosiaan isoin karhu mitä on koskaan tehnyt, että tää oli aika raskas nostaa pystyyn. Se on metri leveä tuolta pohjasta tosiaan. En tiedä yhtään paljon painaa, mutta alkaa siitä sit pikkuhiljaa muodostumaan tuo oikea puolen silmä siinä. Aikaa siihen menee, mutta se on vähän niinku pelihenki näissä hommissa. No niin, akku pääsi taas loppumaan välissä, mutta tosiaan veistohommat jatkuu. Tässä näkee missä vaiheessa ollaan ja ei sinne enää kovin paljon ole tehtävissä, että vähän pitää jalkoja vielä viimeistellä ja karhunpentuu. Kyllä se siitä alkaa sit muodostua. Tosiaan tähän vaiheeseen päästiin tällä videolla ja katsotaan millainen seuraavalla videolla sitten edetään tässä karhuprojektissa. Ja
Pistä tiliseurantaa, niin pääset näkemään sitten, mitä tästä syntyy. Siihen asti se on sit moro.